Kokkonen, 57, lastentarhaopettaja. Ja Sipoonkunnalla on ollut 20 vuotta. Meillä on esiopetusaika on 9-1. Ja mä tuun siinä 8 kirppeletöihin ja lähden siinä 4 aikaa. Joskus ennen 8, joskus 4 jälkeen. Täällä on kaikki sen verran pientä vielä, ettei tunne olevansa minkään iso koneiston rattaissa. Ja sitten Sipoon kunnalla on aika hyvin sijaisia, mikä on meidän alalla iso asia. Ja täällä ei ole semmoista perinteistä luokkahuonekoulua. Meillä on tässä yhteisiä tiloja esialkuopetuksen kanssa ja sitten kaikilla on semmoinen oma kotipesä. Ja mä tykkään ainakin tosi paljon siitä järjestelystä. Täällä on niinku, tuntuu kaikki olevan vähän paremmin, mitä kuulen, että on muilla. No, täällä on tosiaan jäähalli, sitten täällä on monitoimihalli, täällä on paljon ratsastusmahdollisuuksia, kaikenlainen metsäliikkuminen, Sipoonkorpi, yleensä kaikki luonnossa oleminen on täällä todella helppoa, kun se on niin lähellä tossa.